Oikein mahdottoman iloista ja hyvää keskiviikkoiltaa teille kaikille. Tervetuloa tänne Löytäneen Lammen rannalle Sydänmaan kyläyhdistyksen tervatapahtuman tervahaudan sytytykseen. Ja tiedättekö mitä? Tämä on 18. kerta, kun me sytytämme tervahautaa. Onko täällä paikalla joku, joka olisi ollut joka ikisen tervahaudan sytytyksessä? Nostakaapa käsi ylös. No niin, löytyy. Hieno juttu. Joo, ja nyt mun täytyy ihan leukkia tästä taas, kun nimittäin mä tarjoan heti kahvit, kun joku kertoo mulle jonkun yhdistyksen, joka on Suomessa polttanut tervahautaa useamman kerran. Kiitos paljon. Toivottavasti ei tule mulle kalliiksi tämä. Niin. Täällä on nyt teitä sitten niin paljon, että en ole koskaan nähnyt aikaisemmin näin paljon väkeä. Hieno juttu. Kaunis ilma ja meillä on täällä sytyttäjätkin jo paikalla, mutta ihan kiusan tähden vähän pitkitän tätä kun katselen tässä, siellä on kuitenkin vielä ihan hymyileviä katseita ympärillä, niin se tervahautahan on tuolla, kyllä te tiedätte. Joo. Ja siinä on semmoinen 25 kuutiota nyt sitä pilkettä ja hetken päästä se sytytetään. Mutta en mä nyt puhukaan siitä sen enempää, koska ei sitä edes näe sitä tervahautaa, kun teillä on niin paljon. No tässä nyt aloitettiin tällä hienolla anurimusiikilla ja tämä nyt, kun on oikein nyt tehnyt tämmöisen, tämä oli eka kerta, eikö niin? Eka esitys. Kyllä. Radihan se on. Niin, joo. Ja tässä nyt, kun sä olit Tero Elomaa, ja sitten, tules Veikko tänne ylös. Tämä Veikko Lahtinen ei ole muuten mikään ihan pilipalipoika, nimittäin hän osaa kyllä hanurinsoiton ja monenlaisen hanurinsoiton. Veikollahan aitereita vaikka kuinka paljon. Ja Veikko sai, niin kuin lehdistä olette lukeneet, vuoden kansanmuusikko tittelin keväällä Varsinais-Suomen. Kyllä se, mä tulkitsen, että se on koko Suomen kuitenkin. No niin, onneksi olkoon Veikolle ja no niin, meillä on täällä hieno avoauto tässä lavan edessä ja siellä meidän tervahaudan sytyttäjät ovat TV:stä tutut Rauno ja Paula. Nyt voitis Altti avaa sen oven ja... Raunokin tuossa leppeän näköisenä vielä vaikka jännittää hirveästi, että miten se tervahauta syttyy, mutta toivottavasti se hymy ei hyydy. No näin. Tulkaa vaan tänne. Niin. Tässä näin. Joo. Kiertääkö tämä nyt kauheasti tuolla? Ei se nyt kierrä. Hyvä. No niin, mä tässä sen verran tiedän, että Paula tuli justiin Keuruulta eikä paljon tuossa ehditty edes jutella. Vähän niin kuin suoraan tulit sieltä. No suoraankin. Suoraan ei pääse, kun tie on mutkainen, mutta niin kuitenkin tulit sillä tavalla, että et paljon pysähtynyt. Ja Raunohan tuossa on vietellyt kesälomaa koko päivän, eikö niin? No joo. Nyt Paula, voisit tuksa tänne päin vähän niitä teitä, joo. Nyt sä voisit kuulla ihan kertoa meille vaikka sitä Keuruusta jotakin. Thank you.
kiitoksia paljon. Kiitoksia, Pelimanni yhtyy nyt. Onko siellä tervahaudalla valmista?